pitkä suoraan tulee Savinaisen lapaan. Lehterä, pikku feikki, Ojamäki, Lehterä! Metsuriliitosta hyvää päivää! Olipa maltti vielä! Ja Jori Lehterä saa painaa tämän illan toisen maalin. 3 tehopisteen sarjan avaus Lehterälle. 4-0. 52 sekuntia kellossa. Ilvesmaalin tekijä. Keskustaan Kontiola tällä hirvittävä paukun. Sinne kilven puolelle suhataan. Petri Kontiola katselee, että tässä ei mitään isompia kuvioita tarvita. Anna se kiekko siihen, niin pappa pamauttaa. 2-2. Maalin tekijänä Petri Kontiola. Se on ylivoimamaali. Raamilla päästettynä keskiarvo, Lukas Jaseekö irti ja Raami pelastaa, paluukiekko ei pelasta enää! Ja se on sama mies, Tyler Kelleher! 19 sekuntia ennen kolmannen erän loppua, Kelleher runtaa toisen maalinsa ja Lahti repeää liitoksistaan. Miestä kumoon, ei tule jäähyä. IFK punnertaa ja Taponen lähtee. Kiekko viivaan. Kuudentena Nättinen pelaa! Ja Koivistainen! Eetu Koivistainen! Mikä kuudes ottelu! IFK tulee! Tulee 3 minuuttia ennen. Tekee 2 maalia. Ja numero tasan 2-2. Herran mun aikani ties. Olihan jälleen sellaista draamaa, että D ja R ei riitä. No ja miten tärkeä toi, missä kohtaa toi maalivahti pois. Kiekko on valumassa ylitse tuonne sinilinjaan. Kulinen pelaa Reunaselle, Reunanen. Pikku muuvit siinä ja vähän vettä korvista. Ja edelleen Reunanen pitää kiekkoa ja hakee! Reunanen, ilmaveivi, olipahan, Shelly, Reunanen iskee 2-0, ensin kulmassa vedet korvista, tässä näin, sen jälkeen pikku muuvit, maalin kierto ja kiekko lapaa ja ilmaveivi.